Hyvää aamupäivää kaikille ja tervetuloa kuntoutuspalvelun tuottajien johdon koulutuspäivään. Mä oon Tuula Ahlgren, toinen Kelan kuntoutuksen etuuspäälliköistä ja toimin tässä aamupäivällä puheenjohtajana. Alkuun kerron teille vähän käytännön järjestelyistä tänään. Ensinnäkin tämä tilaisuus tallennetaan. Jos tiput linjoilta tai jos joku muu haluaa myöhemmin kuunnella tilaisuutta, se on mahdollista Kelan sivujen kautta. Tämä tallenne ja nämä materiaalit, mitä esitetään, viedään tilaisuuden jälkeen Kelan verkkosivuille. Tällä kertaa meillä on semmoinen tekninen mahdollisuus, että voit esittää kysymyksiä ja kommentoida viestiseinän välityksellä. Ja viestiseinältä nostetaan jokaisen puheenvuoron jälkeen 1-3 kysymystä, jotka kohdennetaan tälle esittäjälle. Sitten päivän ohjelmasta. Meillä on aamupäivän teemana kuntoutuksen laatu ja laadun seuranta. Iltapäivän teemana Kela kokeilee ja kehittää kuntoutusta. Ja tauko on tuossa 16:30, eli kello 12 ja 13 välillä. Ja nyt mä annan avauspuheenvuoron tulosyksikön johtaja Sari Hänniselle. Ole hyvä, Sari.